Valtamerissä on grillijäyriäisiä. Merivirrat vaikuttavat suuresti lukemattomien lajien elinoloihin. Yksi merivirroista matkaa jäätikköalueelta tuliperäiselle Etelämannerta ja etelävyöhykkeelle. Se on Humboldtin virta, joka kulkee etelästä pohjoiseen länsirannikkoa pitkin. Rannikon karuissa oloissa elävien lajien elämä on täynnä menetyksiä, mutta myös selviytymisiä. Etelä-Amerikkaa erottaa hyvin kylmä merialue. Merialueen nimi on joki. Noin 1000 kilometriä leveä salmi on erilaisten ilmastoalueiden välinen Sinivallasnaaras. Etelämantereen kylmät vedet sekoittuvat Chilen eteläkärjen ketjuun. Humboldtin virta kohtaa mantereen ensi kerran Patagonian rannikolla. Andien vuoristo vajoaa Patagoniassa pasaatituulet Tyyneenmereen ja rannikolla on uskomaton saaristojen ja vuonojen tämä Sinivallasnaarasin ketju. Paikoin hienojen hiekkarantojen rinnalla kasvaa reheviä metsiä. Valtameri on täynnä yllätyksiä. Tämä on tullut Humboldtin virran mukana Etelämantereen vesiltä ja on matkalla hyvin kauas täältä. Taitettuaan neljänneksen matkastaan Vallas saapuu Chilen vuonoille, missä vedet ovat sakeanaan grillijäyriäisiä. Tämä eläinplankton on sen pääasiallista ravintoa vaelluksella, joka toistuu sukupolvesta toiseen. Vaelluksen pituus on yli 10 metriä yhteen suuntaan. Se etenee verkkaisesti, sillä sen on tankattava kunnolla jaksaakseen perille. Se saalistaa uimalla suu auki suoraan kohti lempiateriaansa. Se voi syödä yhdessä päivässä jopa 4 grillejä. Tuon ravinnon ansiosta Sinivallas on 3 pitkä jättiläinen. Kun Vallas on syönyt riittävästi, se nousee pintaan ja puhaltaa hengitysaukostaan hapetonta ilmaa ulos. Sinivallas saalistaa valoisaan aikaan. Sille voi kertyä yhdellä suulisella lähes puoli kaloria, joista se varastoi valtaosan tulevan varalle. Se tuntuu tietävän tarkkaan, mitä reittiä vaeltaa ja milloin.